terveyden virastosta Ella, terve. Teidän lapsenne toive olisi nyt valmis toteutettavaksi. Kello on 5.30 ja mä olen hereillä. Syy siihen on se, että kohta me lähdetään kohti Vantaata ja tehdään toiveista totta. Me yllätetään 10-vuotias Tuomas, joka haaveilee HJK:n treeneihin pääsystä. Mun apuna on hänen hyvä ystävä ja pelikaveri Veeti, jonka kanssa me yllätetään Tuomas. Ihan huippupäivä tulossa, vaikka vähän väsyttää, mutta onneksi on matka puuro. Vihdoin kohteessa on aika tavata Veeti. Moi, sä oot Veeti. Joo. Moi, Ella. Moi. Sä kuulit tänä aamuna, että on kuvaukset. Joo. Millainen aamu oli? No, ihan hyvä. Tuomas ei ilmeisesti ole kertonut sulle tästä haaveesta vielä. Ei joo. Ansaitseeko Tuomas hänen toiveensa toteutuvaksi? Joo, ansaitsee. Se on niinku kaikin puolin reilu kaveri ja sit se on muutenkin tosi mukava. Millainen pelaaja Tuomas on? No sekin on aina tosi reilu ja no, se on kans aika hyvä pelaamaan. No te ootte kuulemma aikamoinen kaksikko. Millaisia ystäviä te ootte? No ainakin tosi hyviä kavereita. Aina melkein tekemisneen riittää periaatteessa aina kun ollaan kaksista. Mitä te yleensä teette? No just ollaan ulkona esimerkiksi pelataan jotain tai aina melkein ulkona. Mikä Tuomaksessa on parasta? Silleen lähtee kaikkeen mukaan yleensä ja ei jätä ketään ulkopuolelle mistään leikistä. Kuulostaa aika huippukaverilta. Seuraavaksi mennään koululle ja yllätetään Tuomas. Sä saat hakea hänet liikkasalista meidän luokse. Ootko valmis? Joo. Jännittääkö? Pikkasen jännittää. Se kuuluu asiaan. Mua ainakin jännittää Tuomaksen yllättäminen ihan sikana. Mut mä luulen, että sun avulla se onnistuu. Anna mennä. Hyvin se menee. Hanskat tonne. Mulla on sulle pieni yllätys. Että... Moi Tuomas! Moi. Ella moikka. Tiedätkö mistä on kyse? Onko se siitä, että kun mä lähden jakaan? Joo, toive. Mikäs sun toive oli? Että mä pääsen pelaamaan HJK:n treeneihin. Kyllä pojat, te pääsette tänään HJK:n treeneihin. Ootko yllättynyt? Joo. Koulupäivä on tässä ja me lähdetään kohti Sonera Stadiumia treeneihin. Kuulostaako hyvältä? Onpas teillä kiva luokka. Arvasitko, että olet tossa jo niin vähän siinä, kun mä sanoin sulle, että mulla on sulle pieni yllätys? Joo. Ja kyllä mä muistin heti, kun mä sanoin, että mulla on yllätys, mä muistin, että mä olin lähettänyt sinne. Ui, mikä täällä on? Tuomas, sun toive on päästä HJK-reeneihin. Koska sä aloitit jalkapallon ja miksi? No mä aloitin jalkapallon 2 vuotta sitten, kun mä pelasin sitä muutenkin tosi paljon vapaa-ajalla ja vetelin paljon. Ja niin sit mä olisin aloittaa sen myös harrastuksena. No miten se arki sit muuttui, kun tuli yhtäkkiä se harrastuskin siihen? No en mä tiedä. Ainakin vähän kiireisemmäksi. Mikä siinä sun mielestä on parasta? No, et saa pelata sitä futista. Se on niin kiva. Niin. Millainen pelaaja sä oot? No, en mä tiedä. Mä oon enemmänkin tänne sille, että mä saan hyvin vetää sitten harhautuksissa ja syötteleminen ja niin. Kuulostaa, että sä menet maalin tekijä vai? No, ehkä niin. Miksi just HJK? No, koska se on mun niin kuin lempijoukkue ja sit omakin joukkue. Ja sit se on niin kuin Suomessa pärjää tosi hyvin. Mm. No mitä sitten, miksi sä halusit sinne HJK-reeneihin? Mitä siellä on sellaista, mitä sä et omista reeneistä saa? En mä tiedä, siellä on paljon sellaista niinku ammatillisempaa ja sellaista niinku oikeaa futista tai sillä. VTV valitsi Veeti sun mukaan. Oliko se oikea valinta? Oli. Minkä takia?
koska se on muutenkin niin hyvä kaveri. Niin, se on kauan hauska. Niin, nyt on tosi kyseessä. Jännittääkö? Joo. Pikkasen. Mä voin koputtaa oveen, mutta te saatte mennä ekana sisään. Okei. Okay. Moikka. Tervetuloa sisään. Kiitos. Elikkä mä kuulin, että teillä on kova hinku päästä meidän reeneihin ja nyt me päästään toteuttaa teidän toive. Eikö toi ihan kiva? Joo. Yes. Elikkä mä oon itse Akselin Pelvas ja mä toimin kapteenistossa HJK:ssa. Ja nyt me päästään katsomaan toi meidän puukoppi ja vähän palaveeraa ja vähän reenaamaan. Joo. Pyhä paikka. Tää on. Eikö se ole aika jänskää jäädä vähän katsomassa? Minä katson tuon meidän palvelikuvia täältä. Training, so this is quite same, but you run forward and then you stop it backwards. Hei pojat, lähdetään käymään tuolla meidän kopissa, siellä on pieni yllätys. Kato tuolla, mitä meillä on. Sieltä löytyy kaikkien pelaajien nimmarit. Ja siellä löytyy, mikäs muukaan numero kuin 10 tietenkin. Se on aika legendaarinen numero. Ja... Hyvin te pärjäsitte siellä miesten mukana. Mm-hmm. Tuntuuko se vatsalihaksissa tai joo, jaloissa? Joo. Tuliko jotain uutta? No joo, ne kaikki liikkeet periaatteessa. Vielä olisi semmonen viimeinen yllätysnumero. Onks vetojalka liekeissä? Joo. Onks ne noin pilkut? Kyllä. Parempi olla, koska HJK maalivahti tulee sinne sitten tolppien väliin torjumaan. Mitä luuletteko? Tai luulette, tuleeko maaleja? Tulee. Monta viidestä? 2. Ja 2 tai 3. Okei, haaste vastaanotettu. Millaisia vinkkejä Aksulla on siihen? Kun saa hyvän laukauksen ja vielä jos sen saa tolpan viereen tai miksei jopa ylös yläriman viereen, niin se on aina hyvä. Lähdetään kokeilemaan, mitä Tuomas haluaa sanoa maalivahdille. Että ei mitään säälitorjuntoja, vaan ota ihan täysin. Ei tietenkään. Seuraavaksi pilkkukisa. Maalissa HJK:n maalivahti Markus Uusitalo ja vetäjinä Tuomas ja Veeti. Ensimmäisenä Tuomas. Ja lähtee. Ja, oh! Markus saa kopin, mutta seuraavana Veeti. Ja se on maali! Hyvä Veeti! Seuraavaksi Tuomas. Ui! Tiukka torjunta, mutta ei päässyt Markus helpolla. Sitten Veeti. Ihan kylkeä pitkä on maassa. Tuomas ensimmäinen maali ja se on maali! Mahtavaa Tuomas! Mikäs on maalivahdin kommentti poikien vedoista? Pojat tuossa hyvin vetää. Hyvin pilkkuja tuli. Varmasti omissa peleissä olisi muutama enemmän mennyt sisään. Meillä olisi tässä vielä tämmönen pieni lahja teille. Eli meillä on ensi viikolla alkaa kausi ja
Siinä on muutama lippu. Voitte ottaa kavereita mukaan ja tulkaa katsomaan, kun me pelataan tää ensi viikolla ihan sarjapeli. Olkaa hyvä. Kiitos. Jaaha, päivä pulkassa pojat, mikä fiilis? Hyvä. Ja vähän alkaa hymyirtoa. Ei ole ihan niin vakavaa kuin aamulla. Joo. Opitteko te jotain uutta? Joo. No, niistä pilkuista me saatiin vinkkejä. Niin. No millä fiiliksillä menette sitten omiin reeneihin näiden reeneen jälkeen? Hyvillä. Mitäs kun HJK on semmoista ammattifutista, niin olisiko kiva joskus itsekin päästä sinne riveihin? Joo. Joo, jos voi sinne asti pääse. Kovalla reenillä. Ali eikä yli. Ai miten päin se meni. Hei, kiitos molemmille kun lähetit toiveen ja kun olit apuna. Ja tsemppi molemmille, teillä ainakin hyvä palo ja hyvä ystävyys, niin varmasti päästä sille pitkälle, eiks vaan? Joo.